Terve. Tarkastelenpa nyt hieman niitä syitä ja tekijöitä, mitkä ovat ajaneet Suomen luopumaan Paasikiven linjasta, joka vallitsi Suomessakin 1940-luvulta kymmeniä vuosia eteenpäin. Niin minkä takia Suomi luopui tästä Paasikivi-Kekkonen linjasta, joka perustui siihen, että Suomella piti olla niinkö hyvät ja ystävälliset naapurisuhteet Neuvostoliittoon ja Venäjään. Ja nythän me tiedetään, että nämä on täysin murentuneet, nämä hyvät ja ystävälliset naapurisuhteet, ja vihamielisyys vallitsee nyt tämän rajanaapureiden suhteen. Mutta mikä on niinkö syynä ja perustuksena tälle, että me ollaan ajauduttu tähän tilanteeseen? Mä löysin tämmöisen mielenkiintoisen artikkelin Hesarista, joka on päivitetty 6.9.2014. Eli 10 vuotta sitten, silloin kun tapahtui tämä Euromaidan Ukrainassa, eli Ukrainassa tapahtui niin sanottu vallankaappaus, ja silloinen Ukrainan presidentti Viktor Janukovits joutui pakenemaan Venäjälle, niin Hesari toteaa, että Suomi on nyt luopunut Paasikiven-Kekkosen linjasta. Ukrainan kriisi pakotti Suomen valitsemaan puolensa idän ja lännen välillä. Tätä me nyt tarkastellaan tässä videossa hieman tarkemmasti. Ja mä nyt lukasen tästä vähän matkaa tästä Hesari-artikkelista. Syksyllä 1944 Suomi joutui tekemään täyskäännöksen ulkopolitiikassa. Neuvostoliitosta, entisestä vihollisesta, tuli paras ystävämme. Uuden ulkopolitiikan johtoon nousi J.K. Paasikivi, josta tuli syksyllä 1944 pääministeri. Urho Kekkonen kuvasi myöhemmin Paasikiven nimitystä pääministeriksi. Raskaampaan ja epäkiitollisempaan tehtävän ei Suomen miestä liene monesti, jos koskaan kutsuttu. Kokoomuslainen Paasikivi oli 73-vuotias, kaiken kokenut ja nähnyt valtiomies. Hän oli aloittanut politiikassa 1900-luvun alussa, kun Venäjä oli yrittänyt murentaa Suomen autonomista asemaa. Paasikivi oli kuulunut vanhasuomalaisiin, jotka olivat myötäilemällä ja vetoamalla keisari Nikolai II pyrkineet torjumaan sortotoimia. Toisen maailmansodan jälkeen Paasikivi ryhtyi taas noudattamaan vanhasuomalaista varovaista idän politiikkaa. Tälläkin kertaa vastapuolella oli itsevaltias Stalin. Suomen ulkopoliittinen probleemi on Venäjä ja suhteemme siihen, Paasikivi sanoi elokuussa 1944. Hänen mielestään Suomen piti karttaa kaikkea Venäjän vastaista politiikkaa. Parin vuoden päästä Paasikivestä tuli presidentti. Suomen ulkopolitiikkaa ryhdyttiin kutsumaan Paasikiven linjaksi ja myöhemmin Paasikiven Kekkonen linjaksi. Suomi seurasi lähes 70 vuotta Paasikiven neuvoa, jonka mukaan piti karttaa kaikkea Venäjän vastaista politiikkaa. Viime keväänä 2014 Suomi hylkäsi lopullisesti hänen neuvonsa ja päätti osallistua pakotteisiin, joilla Euroopan unioni painostaa Venäjää. Se oli suuri käänteentekevä päätös. EU-politiikkaa johtaa nyt pääministeri Alexander Stubb, joka on Paasikiven tavoin kokoomuslainen poliitikko. Stubbissa ei kuitenkaan ole vanhasuomalaisuudesta jäljellä mitään. Hän on Suomen historian länsimielisin pääministeri. Eli Hesarin mukaan tämä käänteentekevä päätös lähteä EU mukana näihin Venäjä-pakotteisiin tapahtui tuolloin 2014, kun Stubb oli Suomen pääministerinä ja johti niin sanotusti tätä Suomen ulkopoliittista linjaakin. Ja niin kuin Hesarikin toteaa tässä, niin Stubb on Suomen historian länsimielisin pääministeri. No mitä tuolloin 2014 sitten oikein tapahtuu? Tämä on äärimmäisen tärkeää nyt ymmärtää oikeassa valossa, jotta me voidaan ymmärtää näitä Suomen liikkeitä, ja kun Suomi hylkäsi tämä vuosikymmeniä vallinneen Paasikivi-Kekkosen linjan, jonka ansiosta Suomella on ollut hyvät ja ystävälliset suhteet meidän naapurimaassa olevaan suurvaltaan, eli Venäjään. No sen ymmärtämiseksi meidän tulee tarkastella hieman tätä Ukrainan ja Venäjän historiaa. Ja nehän lähtee niin kuin tuommoista yhteisestä kantatekijästä 800-luvulta, kuin Kiovan Russista.
Ja tästä Kiovan Russista, joka hallitsi 800-luvulta 1100-luvulle asti, niin siitä nousee tämmöisiä erilaisia kansoja. Siitä nousee Ukraina, Venäjä ja Valko-Venäjä. Ja sitten 1300-luvulla oli vallalla tämmöinen Puola-Liettua kansanyhteisö, johon Länsi-Ukraina kuului 1300-luvulta 1700-luvulle asti. Mutta Itä-Ukraina kuului silloinkin niin kuin tähän Moskovan vaikutuspiiriin. Ja sitten 1700-luvulla niin kuin Venäjällä pääsi valtaan tämä keisari ja Venäjästä tuli keisarikunta. Ja se Venäjän keisarikunta pysyi 1700-luvusta niin 1900-luvun alkupuolelle asti. Ja tällöin 1700-luvun alkupuoliskolla sitten koko Ukraina liitettiin, myös Länsi-Ukraina, tähän Venäjän keisarikuntaan. Ja sitten 1922 perustettiin Neuvostoliitto Leninin johdolla. Ja yksi Neuvostoliiton perustajan jäsenistä oli Ukraina. Eli siinä oli Venäjä ja Ukraina oli kummatkin niin kuin Neuvostoliiton perustajan jäseniä. Ja sitten Neuvostoliitto hajosi 1991, jonka jälkeen Ukraina sitten itsenäistyi. Mutta pointti on nyt se, että meidän pitää ymmärtää se, että tämmöistä Ukrainan itsenäisen valtion ideaa historia ei tunne vasta kun 1991 vuodesta eteenpäin. Ja mielenkiintoista on se, että silloin kun Ukraina itsenäistyi Neuvostoliiton hajottua 1991, niin Ukrainahan pysyi senkin jälkeen pitkän aikaa Venäjän lähellä, koska Ukraina itsenäistyessään lupasi pysyä puolueettomana ja neutraalina maana. Tarkoittaa sitä, että se ei tule niin kuin liittymään NATOon ja pysyy niin kuin, vähän niin kuin Euroopan unioninkin ulkopuolella. Se oli Ukrainan oma lupaus silloin, kun se itsenäistyi. Ja se pysyy sitten lähellä Venäjää, eli Ukrainan ensimmäiset itsenäisen Ukrainan presidentit oli tämmöisiä hyvin niin kuin Venäjä-myötämielisiä. Ja 1900-luvullahan niin kuin Ukrainan kouluissakin pääkielenä oli venäjän kieli. Ja se oli myös hallinnossa pääkielenä. Ja vasta sitten Ukrainan itsenäistymisen jälkeen niin kuin Ukrainan kielestä tehtiin Ukrainassa pääkieli. Ja Ukrainan ja venäjän kielikin nousee samasta niin kuin alkukielestä sieltä Kiovan Rusin ajosta jo. Ja voidaankin sanoa, että tietyllä tavallahan niin kuin Ukrainan kieli on tämmöistä Venäjän murretta ja ne on niin kuin hyvin toistensa kanssa samanlaisia ja hyvin ymmärrettäviä. Mutta se pääpointti tässä on nyt ymmärtää se, että tämä Ukrainan itsenäisen valtion idea, niin sitä ei tosiaankaan niin kuin historia tunne muuta kuin vasta 1990-luvulta lähtien. Ja siitä lähtienkin se oli hyvin niin kuin tämmöinen neutraali ja Venäjän lähellä oleva. Ja vasta sitten 2004 vuonna tapahtui tämmöinen niin kuin niin sanottu oranssi vallankumous, missä oli niin kuin presidentinvaaleissa Ukrainassa, niin oli tämmöisiä epäilyjä vaalivilpistä. Ja sen seurauksena tuli uudet presidentinvaalit, jossa sitten valittiin semmoinen länsimielinen presidentti, mutta se ei pysynyt pitkään vallassa, vaan sitten muutaman vuoden päästä Ukrainan kansa äänesti Viktor Janukovitsin Ukrainan presidentiksi, joka oli sitten taas tämmöisen puolueettomuus- ja neutraalilinjan niin kuin ajaja. Koska Janukovits lupasi Ukrainan kansalle silloin, että hän pitää Ukrainan puolueettomana, ja se oli se kansan enemmistön tahto, jonka Ukraina itse lupasi silloin itsenäistyessään 1991. No niin, ja sitten 2013 syksyllä tämä Ukrainan presidentti Viktor Janukovits niin hylkäsi Euroopan unionin kanssa semmoisen suunnitelun assosiaatiosopimuksen. Ja se assosiaatiosopimus tarkoitti sitä, että Ukrainasta pyrittiin niinkö tekemään, tai Ukrainaa pyrittiin niinkö integroimaan hyvin vahvasti
EU:hun ja että EU olisi niin kuin päässyt vaikuttamaan näihin Ukrainan tiettyihin lainsäädännöllisiin sopimuksiin ja standardeihin hyvin voimakkaasti. Niin tämä Janukovits kumminkin sitten hylkäsi sen, koska se, hänen mukaansa se ei ollut Ukrainan niin kuin puolueettomuuslinjan kanssa sopiva tämmöinen niin kuin sopimus, ja siksi se hylkäsi sen. Ja he kerkesivät jopa EU:n kanssa sopia niin kuin uusista vaaleistakin. Mutta sitten siellä Ukrainassa alkoi niin kuin mielenosoitukset silloin loppuvuodesta 2013 ja alkuvuodesta 2014 ne laajeni suuriksi mellakoiksi tuolla Kiovassa, kun tämmöiset Ukrainan oikeistolaiset ja tämmöiset niin kuin oikeistolaiset sotilasjoukot, heitä kiihotettiin niin kuin siellä mielenosoituksiin. Esimerkiksi tämmöinen yhdysvaltalainen niin kuin professori Jeffrey Sachs on todennut, että Yhdysvallat niin kuin oli siinä kiihottamisessa takana, kun siellä kiihotettiin tätä ukrainalaista oikeistoa näihin mielenosoituksiin. Ja ne meni sitten yltyväkivaltaisiksi mielenosoituksiin, jonka seurauksena tämä Ukrainan virallinen ja kansan äänestämä presidentti joutui pakenemaan maasta Venäjälle, hakemaan sieltä turvaa. Elikkä Ukrainassa tapahtui tämmöinen vallankumous, jossa presidentti syöstiin vallasta ja presidentti joutui sen seurauksena pakenemaan maasta. Ja sitten siellä nämä länsimieliset globaalistit perusti tämmöisen väliaikaisen hallituksen, jolle sitten Yhdysvaltain hallitus taas antoi heti kaiken tukensa. Ja sitten siitä vähän aikaa ne perustettiin sitten presidentin vaalit ja tietenkin sinne nousi sitten länsimielinen presidentti ja sen jälkeen on nostettu sinne tämä Zelenski nyt presidentiksi. Ja tämä kaikki tapahtui 2014. Niin tässä mielessä tämmöinen länsimielinen ja eurooppalainen Ukraina on vain 10 vuotta vanha idea. Sitä ennen historia ei tunne edes niin kuin ideana semmoista Ukrainaa, tämmöistä länsimielistä eurooppalaista Ukrainaa. Vaan sitä ennen Ukraina on aina ollut osa tämmöisiä suurempia liittoutumia. Se on ollut osa Neuvostoliittoa ja Venäjän keisarikuntaa ja Puolan Liettua kansanyhteisöä ja sitten tämä Kiovan Rusin aluetta. Mutta pointti on se, että Ukrainan kansan historia on aina ollut niin kuin yhteydessä niin sanotusti Venäjään. Ja vasta nytten, 10 vuotta sitten, se repästiin siitä tietyllä tavalla irti ja sitten siitä tehtiin tämmöinen läntinen idea. 10 vuotta sitten, eli kaikki me aikuisetkin, jotka katsotaan tätä videota ja ne aikuiset, jotka on niin kuin Ukrainassa syntynyt, jotka on vaikka minun ikäisiä, niin ne on syntynyt Neuvostoliittoon. Ne on alun perin neuvostoliittolaisia. Toki silloin on ollut Ukrainan niin kuin kansallinen semmoinen identiteetti olemassa. Niin kuin Suomen sisälläkin on erilaisia tämmöisiä identiteettejä, saamelaisia ja niin poispäin. Mutta se valtiollinen idea Ukrainasta on täysin tuore idea, tämmöinen itsenäisen valtion ja varsinkin eurooppalaisen valtion idea. Ja kun Ukrainassa sitten tällöin 2014 tapahtui tämä vallankaappaus, että presidentti ajettiin maanpakoon ja siellä pääsi niin kuin länsimieliset niin kuin valtaan Yhdysvaltojen avituksella, niin sittenhän Ukraina hyväksyi tämän assosiaatiosopimuksen Euroopan niin kuin parlamentin kanssa. Ja sen seurauksena sitten, kun tämä tapahtui niin kuin alkuvuodesta 2014 tämä vallankaappaus Ukrainassa, niin siitä kuukausi eteenpäin, niin sitten Venäjä valtasi Krimin itsellensä. Vastatoimena siihen, että Kiovassa tapahtui niin kuin vallankaappaus, jossa virallisesti niin kuin kansanäänestyksellä valtaan äänestetty presidentti ajettiin ulos maasta. Niin Putin sitten vastasi siihen, että he valtasivat sitten sen Krimin niemimaan sen vuoksi, ettei niin kuin nämä länsimieliset pääse sitä niin kuin ottamaan itsellensä haltuun. Ja täytyy nyt muistaa se, että Krimin niemimaakin on niin kuin historiallisesti aina ollut kytköksissä Venäjään.
niin kuin koko Ukraina on tietyllä tavalla ollut aina kytköksissä Venäjään, koska itsenäisen Ukrainan idea on vasta 10 vuotta, niin kuin siis tämmöisen eurooppalaisen Ukrainan idea on 10 vuotta vanha, ja 90-luvulta asti Ukraina on vasta virallisesti ollut itsenäinen. Niin on selvää, että Venäjä ei halunnut antaa niin kuin näille länsimielisille niin kuin tätä Krimin aluetta. Ja niin kuin tämä Jeffrey Sachs, tämä yhdysvaltalainen professori, hän sanoi, että Venäjälle niin kuin tämmöinen punainen viiva, semmoinen, niin kuin, minkä yli he ei voi missään nimessä hyväksyä, että länsi tulee, niin on Ukraina ja Georgia. Sen vuoksi, että kummatkin, Ukraina ja Georgia, ne on kummatkin Neuvostoliiton perustajia ja jäseniä ja historiallisesti ollut aina tietyllä tavalla jollakin tavalla osa Venäjää. Niin siksi ne on niin tärkeitä niin kuin Venäjälle ja niin kuin historian perusteella nämä Ukraina ja Georgia. Ja siksi niiden kieletkin on hyvin samanlaiset, yhteneväiset. Niin kuin suomen kieli eroaa täysin venäjän kielestä ja sitten suomen historiakin eroaa sillä, että Suomi ei ole, vaikka Suomikin on ollut niin kuin historiassa aina välillä niin kuin osa Venäjän niin kuin vaikutusvaltaa, mutta suomalaiset ei kumminkaan niin kuin ole siinä mielin läheskään samanlailla kuuluneet historiassa Venäjän kuin Ukraina ja Georgia. Ja sitten myös geopoliittisesta näkökulmasta Ukrainan alue on Venäjän strategisen turvallisuuden kannalta niin kuin tärkeämpi kuin Suomen alue, vaikka Suomen aluekin on tärkeä. Mutta nämä on tämmöisiä syitä, että miksi Venäjä sitten 2014 valtasi sen Krimin alueen itselleensä ja heti sen jälkeen Itä-Ukrainasta he siellä alkoi nämä sotatoimet niin kuin tietyllä Donbassin alueella. Nämä Venäjän mieliset separastit niin kuin vastasi Ukrainan länsimielisen hallinnon niin kuin hyökkäyksiin niillä alueilla. Ja sen jälkeen siellä on niin kuin ollut sitä taistelua nyt 10 vuotta. Ja sitten nyt vuonna 2022 Venäjä sitten, kun se teki tämän hyökkäyksen tuonne Ukrainan alueelle, niin se on nyt sitten vallannut nämä Itä-Ukrainassa nämä 4 aluetta, mitkä on suurin piirtein venäläisiä kansalaisia niissä asuneilla alueilla. Mutta pointti on se, että Venäjä ei voi sallia niin kuin NATOa Ukrainan ja Georgian Venäjän vastaisilla rajoilla. Se on se punainen viiva Venäjälle. No niin, niin meidän pitää nyt ymmärtää, että Ukrainan ja varsinkin eurooppalaisen Ukrainan idea valtiona, itsenäisenä valtiona, on tuore. Se on luotu tyhjästä noin 10 vuotta sitten. Ja nytten tätä ideaa, Stubbia, nämä puolustaa henkeen ja vereen. Ja Stubbhan on niin kuin Bilderberg, tämmöinen kasvatti, uuden läntisen globaalisen maailmanjärjestyksen tämmöinen agitoija. He ajaa nytten tätä uuden maailmanjärjestyksen läntistä ideaa. Ja siinä on tämä Ukrainan alue äärimmäisen tärkeä siitä syystä, että länsi haluaa nyt tämän Ukrainan itselleensä, koska sitä kautta se pystyy heikentämään todella paljon niin kuin Venäjän mahdollisuuksia. Koska tämä Ukrainan alue on niin kuin tällainen geopoliittisista syistä niin kuin äärimmäisen tärkeä. Se, kuka hallitsee Ukrainaa, niin sillä on potentiaali hallita sitten koko Itä-Eurooppaa. Ja siksi niin kuin läntiset globaalistit ja Venäjä on, niin kuin, taistelee sitä alueesta ja se on semmoinen räjähdysherkkä alue. No niin, ja Suomella oli siis eri vuosikymmeniä, 70 vuotta hyvät suhteet Paasikivi Kekkoselinjan ansiosta meidän naapurissa olevaan suurvaltaan Venäjään. Ja nyt sitten 10 vuotta sitten, kun tuolla Ukrainassa tapahtui tuommoinen Yhdysvaltojen niin kuin vaikuttama globaalistien vallankumous, jota Stubbia nämä sitten tukee, niin sen seurauksena heti, kun se tapahtui se vallankumous, niin Suomi lähti mukaan tähän näihin EU:n asettamiin pakotteisiin Venäjälle. Ja niin kuin Hesarikin sanoi, että sen seurauksena Paasikivi, Kekkosen linja niin kuin loppui siihen. Eli Suomen ja Neuvostoliiton hyvät välit loppui siihen. Ja sen jälkeen näitä välejä on koko ajan vaan huononnettu. Nyt meillä ei ole enää niin kuin minkäänlaisia välejä meidän naapurin maahan, vaan meidän poliitikot on lyönyt välit täysin niin kuin yksipuolisesti poikki.
ei edes haluta keskustella mistään asioista enää Venäjän hallinnon kanssa. Ja Stubb on palkittu kaikesta tästä nostamalla hänet presidentiksi. Ja tämä on aivan älytöntä, että tämmöinen tyyppi, joka on ollut niinku tuhoamassa Paasikivi-Kekkos-linjaa, ollut se pääpukari siinä, että se on tuhottu, niin hänet on nyt palkittu ja nostettu Suomen niinku ylimmäksi johtajaksi, presidentiksi, jossa hän niinku koko ajan vaan ajaa enemmän ja enemmän tämmöistä vihamielistä asennoitumista Suomen kansan suhteessa Venäjään. Ja me ei voida koskaan saada hyviä suhteita enää niinku takaisin Venäjään Stubbin johtamana ja Stubbin linjaa niinkö seuraamalla. Tämä on niinkö tärkeää huomata. Ja on selvää asiaa, että kun meidän naapurimassa on tuommoinen suurvalta kuin Venäjä, niin jos meillä ei ole hyvät välit siihen, niin se aiheuttaa vain kärsimystä Suomelle ja voi johtaa loppujen lopuksi Suomen tuhoon. Sitä kautta, että Suomi nyt tuo tänne kaikkien DCA-sopimuksien seurauksena Yhdysvaltojen tukikohtia omalle alueelle, jota Venäjä pitää suurimpana vihollisena, ja sitten tänne voidaan jopa tuoda ydinaseita ja kaikkea muuta vastaavaa, niin tämä vaan eskaloi ja eskaloi tämmöistä vihollisuutta ja voi johtaa siihen, että loppujen lopuksi Venäjän on pakko reagoida sitten aseellisesti Suomen maaperää kohtaan, jotta he voivat turvata heidän tietyllä tavalla puolustusstrategiset intressinsä. Ja vaikka sota syttyisi ja Suomi saisikin siinä apua niin kuin Natolta Venäjää vastaan, niin se sota on jo itsessään tuho, koska siinä kuolisi suunnaton määrä suomalaisia ihmisiä. Niin tähän me ollaan nyt ajautumassa, kun ollaan hylätty tämä Paasikiven linja, joka perustui hyviin ja ystävällisiin naapurisuhteisiin. Ja Paasikiven linjahan taas periaatteeltaan nousee tämmöisestä kristillisestä lähestymistavasta, kun Raamatun mukaan Raamattu kehottaa, että eläkää rauhassa kaikkien kanssa, ei vain joidenkin kanssa, vaan kaikkien kanssa. Se on se Raamatun kehotus kristityille, ja sitä kun sitten on kristillisessä Suomessakin, joka Suomi oli aikaisemmin ennen maallistumista, niin hyvin pitkälle pyritty noudattamaan tämmöisenä ihanteena. Eihän siinä aina onnistuttu tietenkään, mutta siis se on ollut se ihanne siellä. Semmoinen, että me tiedetään, mikä olisi moraalisesti oikein, pyrkiä elämään rauhassa. Ja se oli se Paasikiven linjankin semmoinen tietynlainen moraalinen perusta, jonka päälle sitä rakennettiin sitten tämmöistä linjaa, että miten suhtautua naapurimaihin. Niin nyt kun se on hylätty ja sitten on tullut tämmöinen stubbilainen näkökanta tähän, joka on tämmöinen oikeusajatteluun, itsemääräämisoikeuteen, liberalismiin perustuva, niin me ollaan ajauduttu tähän, missä me nyt ollaan. Ja Stubbhan on tämmöinen, että hän aina niin kuin joka paikassa korostaa sitä, että me ollaan liberaalidemokratia. Hän korostaa tätä liberalismia joka paikassa. No mitä liberalismi sitten oikein tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että tämmöistä yksilöiden niin kuin vapautta ja oikeutta itse päättää. Ja sitten niin kauan kuin ne päätökset ei ole niin kuin ne ei vahingota toisia, niin jokaisella tulisi olla oikeus niin kuin päättää oman päänsä mukaan. Ja liberalismi tietyllä tavalla perustuu semmoiseen nominalismiin, joka hylkää tämmöiset niin kuin universaalit absoluutit. Eli liberalismin valossa ei ole olemassa mitään semmoisia universaaleja absoluutteja, esimerkiksi absoluuttista moraalikoodia ja niin poispäin. Eli se hylkää tämmöisen niin kuin Jumalan lain ja asettaa ihmisen itse päättämään oikeasta ja väärästä. Siksi tämmöinen maallinen humanismi niin kuin on ideologisesti sama asia kuin liberalismi. Ja tämmöinen liberalistinen käsitys hän nousee nimenomaan tämmöistä ateistisesta todellisuuskäsityksestä, ja siksi se on päässyt valtaan niin kuin läntisessä Euroopassa tämmöisellä jälkikristillisenä aikana, kun kristinusko on niin sanotusti hylätty ja Eurooppa ja länsimaat on maallistunut, niin sen maallistumisen seurauksena on noussut tämmöinen liberalistinen ajattelu voimaan, ja sen liberalistisen ajattelun mukaan ihmiset voi niin kuin itse määritellä
niin kuin oikein ja väärän itselleen. Ja sen seurauksena tämmöiset niin kuin perinteiset normit on murentunut. Avioliittokäsitys on murentunut, koska se määritellään uudestaan. Käsitys sukupuolesta murenee, koska se määritellään uudestaan. Tietyllä tavalla tämmöinen marxilainen käsitys on päässyt niin kuin valloilleen länsimässä, joka on ironista, koska marxilainen käsityshän niin kuin perimältä pohjaltaan perustuu niin kuin luokkavastakohtien hävittämiseen. Ja mitä me nyt nähdään länsimaissa? Me nähdään luokkavastakohtien perusteellista murentamista ja hävittämistä. Siksi ei ole enää täällä ei tahdota tunnistaa enää miestä ja naista, eikä tiedetä enää, niin kuin, että montako sukupuolta on olemassa. Avioliitto murenee niin kuin luokkana. Ja kaikki tämmöiset niin kuin vastakkainasettelut halutaan niin kuin hävittää kokonaan. Ja se on niin kuin puhdasta marxilaisuutta oikeasti. Ja sitten taas vastaavasti entisellä Neuvostoliiton alueella, kun Stalin, eikö tämä Lenin perusti Neuvostoliiton, jota Stalin sitten jatkoi, jossa kommunismi kukoisti silloin, eli marxilaisuus kukoisti. Venäjä on mennyt nyt tämmöiseen niin kuin konservatiivisen suuntaan, tämmöiseen niin kuin nationalistisen suuntaan siinä mielessä, että Venäjällä kunnioitetaan taas niin kuin tämmöistä kansallista valtioideaa ja konservatiivisia arvoja ja tuota niin, Jumalaa luojana ja niin poispäin. Eli Venäjällä on nyt hylätty tämmöinen niin sanottu marxilaisuus, joka halusi hävittää luokat ja sitten joka halusi kaikki pistää niin kuin valtion niin kuin hallintaan, mutta marxilaisuushan sanoi myös sen, että sitten kun kaikki on valtion hallissa, kun proletaatit on tietyllä tavalla laittanut kaiken valtion hallintaan, niin valtionkin pitää niin kuin kuihtua pois, koska valtiokin on yksi sortava luokka. Ja heidän tämän kommunistisen niin kuin utopian se pääideähän on saada maailmanlaajuinen tämmöinen kommunistinen paratiisi, jossa ei ole enää kansallisvaltiota ollenkaan aikaa. Se oli Marxin ja Engelsin se pääidea. Maailmanlaajuinen kommunistinen paratiisi ilman kansallisvaltioita. Ja sitä nyt itse asiassa länsimaat ajaa, koska länsimaat tällä liittopolitiikalla ja liberalismilla hävittää luokka-vastakkainasettelut pois. Eli liberalismi hävittää luokka-vastakkainasettelut pois. Ja sitten nämä liittoajattelut, EU:t ja NATO:t hävittää kansallisvaltioajattelua pois sillä tavalla, että tämmöiset suvereenit kansallisvaltiot pikkuhiljaa alistetaan tämmöisen näiden liittojen kautta tämmöisen niin kuin yhden kokonaisuuden alle, joka sitten vallitsee näitä. Ja sitten pikkuhiljaa nämä kuolettuu pois nämä niin kuin valtiot itsessään ja ne sulautuu yhteen. Se on niin kuin tämä läntisen globalismin idea. Ja sitä nyt tapahtuu läntisissä maissa. Eli tämä kommunistinen vallankumous itse asiassa toteutuu tällä hetkellä länsimaissa, kun Venäjällä, jossa se alkoi, niin menee täysin päinvastaisen suuntaan. Eli Venäjällä mennään vahvaan itsenäisen valtion suuntaan ja taas sitten länsimaissa mennään siihen, että itsenäiset valtiot antaa valtaansa yhdelle eliitille ja sitten nämä valtiot rupeaa, niiden rajat rupeaa hälventymään ja ne ottaa määräysvallat siltä eliitiltä vaan niin kuin Suomessakin tapahtuu ja niin poispäin. Tietyllä tavalla voisi sanoa, että kommunistinen vallankumous voi hyvin tällä hetkellä maailmassa, mutta se tapahtuu länsimaissa eikä Venäjällä. Ja Venäjä on itse asiassa kivi kengässä tälle vallankumoukselle, koska se on itsessään niin, kuin niin tämmöinen vahva kansallisvaltio, joka ei alistu tälle muulle liittohommalle. Ja siksi Venäjä pitää saada nyt murennettua ja vallattua. Ja sen taistelun keskuksessa on tällä hetkellä Ukrainan alue. Ja valitettavasti Suomen hallituskin on tässä taistelussa nyt puolensa valinnut. Ja tämä taistelu ei niinkö tiedä Suomen kannalta nytten Suomen tulevaisuuden kannalta hyvää, koska Raamatun perusteella me tiedetään myös semmoinen asia, että lopun aikoina Gog, joka asuu Maagogin alueella, ja tämä Maagogin alue tarkoittaa niin kuin tätä Venäjän aluetta, ja sitten se tarkoittaa Ukrainan aluetta, ja jopa tuonne ihan Kiinaan asti ulottuvaa suurta aluetta, skyyttalaisia. Ja skyyttalaiset asuivat silloin Ukrainan alueella, Venäjän alueella, niitä ulottui jopa tuonne
niin kuin Kiinaan asti, niin nämä Kok, joka on tämän Maakokin ruhtinas, niin se tulee viimeisinä päivinään olemaan tämmöinen lopun aikojen supervoiman hallitsija. Toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että Ukrainakin tulee vielä liittymään Venäjän yhteyteen. He tulee olemaan yhtä vielä, samaa joukkoa. Ja siinä on sitten Kiinaa mukana ja sitten näitä tiettyjä muslimimaita, Turkkia, Irania ja sun muita. Juuri niitä maita, joiden kanssa Venäjä on hyvää pataa tällä hetkellä. Ja sitten nämä länsimaat ja varsinkin Yhdysvallat on pois pelistä. Eli tulee kaksi tämmöistä suurta uutta maailmanjärjestystä. Ensimmäistä yrittää nyt nämä globaalistit Yhdysvaltojen johdolla ja EU:n johdolla. Ja toinen on sitten tämä, mitä Venäjä ajaa, niin sanottua Euraasiaa, tämmöistä järjestystä, Euraasian valtaa, johon kuuluu sitten ne maat, jotka Raamattu luettelee niin kuin kuuluvan Kokin joukkoihin viimeisinä päivinä. Ja nämä pääsee nämä Kokin joukot voitolle, koska Raamattu tietenkin on oikeassa näissä asioissa. Ja pointti on se, että sotilaallisesti nämä tulee voittamaan nämä pohjoisen kuninkaan joukot, niin sanotusti etelän kuninkaan joukot. Mä näkisin, että nämä pohjoisen kuninkaan joukot, joista myös Danielin kirja puhuu, on nimenomaan näitä Kokin joukkoja. Ja Suomen kannalta hän on silloin, jos me mietitään, että miten me Suomessa pysyttäisiin niin kuin erossa tuholta niin pisimpään, niin olisi se, että me ei aseuduta niin kuin sotilaallisesti vastakkain Kokin joukkoja vastaan, eli Venäjää vastaan, koska sitä sotaa ei voida voittaa. Kristityillehän nyt on aina selvää asia, että kristityt ei saa sotia mitään sotia, mutta nyt jos puhutaan maallisen Suomen kannalta, niin se on virhe liikkuu mennä näiden länsimaisten puolelle, koska ne tulee häviään tämän kahden uuden maailmanjärjestyksen välisen kamppailun, jonka Venäjän puoli voittaa. Ja sittenhän se Kok vie joukkoonsa viimeisinä päivinä Israelin vuorille piirittämään Jerusalemia. Ja sitten kun Israelin kansasta 2/3 kuolee näissä lopun ajan sodissa, se viimeinen kolmannes menee itsensä, kääntyy huutamaan Herraa Jeesusta avuksi. He muistaa ja tunnistaa, että hetkinen, Jeesus olikin se meidän luvattu Messias, josta kirjoitukset on jo kauan sitten puhunut. He menee itsensä tekee parannusta, huutaa Herra Jeesusta avuksi ja sen jälkeen Herra Jeesus palaa ja tuhoaa kaikki ne Kokin sotajoukot ja perustaa 1000-vuotisen rauhan valtakunnan, johon Jumalan seurakunta sitten herää ylösnousemuksessa. Niin tämmöisiä aatteita nytten tästä aihepiiristä tällä kertaa. Ja mainostan vielä semmoista videota, joka kuvattiin muutama päivä sitten Tapio Puolimatkan kanssa, kuin Paasikiven linja. Ja mä pistän tähän loppuun pienen pätkän tästä minun ja Tapion striimistä Paasikiven linjasta. Ja laitan sitten tähän videon johdantoon suoran linkin tähän striimiin, kuin Paasikiven linja. Niin kannattaa käydä se katsoa, niin se on semmoinen syvä analyysi siitä historiallisesta lähestymistavasta, joka Paasikivellä oli. Ja me siinä peilataan sitä myös nykyhetkeen ja tähän Ukrainan kriisiin. Ja se on erittäin niin kuin tärkeä video, joka kannattaa katsoa, koska siinä me niin kuin Paasikivin omiin lausuntoihin me perustetaan se meidän näkemyksemme Tapion kanssa ja semmoiseen kirjaan kuin Paasikivi toiminta niin Moskovassa 1939-41, niin me käsitellään sitä kirjaa ja sitten suhteudutaan se nykyhetkeen, niin suosittelen ehdottomasti katsomaan sen videon. Mulle itselleni siinä aika keskeistä on se Paasikiven realistinen ihmiskäsitys, jonka mä itse ajattelen, että joka tapauksessa se on heijastumaa siis kristinuskovaikutuksesta, koska kristinuskohan antaa meille sellaisen käsityksen ihmisen turmeluksesta. Että ihminen on potentiaalisesti sellainen persoona, joka voi, kun se pääsee absoluuttiseen valta-asemaan, niin siitä voi tulla ikään kuin, voisiko sanoa, häikäilemätön peto, jolloin se toimii täysin välittämättä toisen niin kuin elämästä, hyvinvoinnista, ja se ajaa vaan semmoinen oma niin kuin vallan kiihko, jota se ei itsekään enää hallitse, joka johtaa sen ihmisen sellaiseen toimintaan, joka ei ole hänelle itsellekään niin kuin edullista. Niin kuin me nähdään nyt
Hitlerin toiminnasta. Hitlerin toimintahan oli sillä tavalla suuruuden hullua ja vallanhimosta, ja se lopulta tuhosi niin kuin itsensäkin sen kautta. Mutta että Paasikivi kuvasi sen näin, että tämä vallanhimo ja tämä pahuuden voima on niin suuri, että siellä vallan huipulla oleva ihminen, niin se ei välttämättä pysty sitä vastustamaan. Ja siitä sitten syntyy se asetelma niin kuin maailman politiikassa, että kun meillä on näitä suurvaltoja, ja niiden kaikkien johtajat samalla tavalla on syntisiä ja turmeltuvia, niin sitten nämä suurvallat pelaa niin kuin näillä pienillä valtioilla niin kuin pelinappuloilla. Ja meidän niin kuin tehtävä sitten näiden pienvaltioiden kansalaisina on osata niin kuin tämän realistisen ihmiskäsityksen pohjalta luopua niin kuin omista harhakuvitelmista, omista niin kuin miellyttävistä unelmista ja elää siinä todellisuudessa. Siis tietysti joku tässä kohta toi esille sen, että se on raskasta elää siinä todellisuudessa, elää siis siinä, että meillä on tällaisia johtajia, jotka ajaa omaa etuaan ja on valmiit jopa vaarantamaan siis kansakuntien ja koko maailman turvallisuuden. Niin kuin Jeffrey Sachs toteaa, että siis nämä johtajat, nämä suurdellut johtajat, niin kuin ne ei pelkää eikä välitä edes siitä, että me joudutaan ydinsodan partaalle, koska siinä tulee se pahuuden voima ihmisessä. Niin meitä kannattaa tiedostaa se, että ei siellä vallan huipulla ole semmoista tasapainosta järkeä välttämättä, vaan siellä voi olla tämmöinen, siinä voi kehittyä tämmöinen niin kuin sotakiihkonen, vallanhaluinen lähestymistapa, joka on uhka meidän kaikkien turvallisuudelle. Niin kuin me nähdään, maailmanhistoria on täynnä näitä järjenvastaisia sotia, jossa niin kuin saadaan aikaan valtavaa tuhoa. Niin tämän kaiken keskellä, kaiken tämän hävityksen ja tämän kaiken keskellä, niin me jaksataan kohdata nämä tosiasiat, jos me sitten fokusoidaan siis siihen, että Kristukseen ja siihen, että Jumalan rakkaus on perimmältään hallitsee maailman kaikkeutta. Ja niin kuin sanotaan, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Että jos me ohjaudutaan siis sen Jumalan rakkauden pohjalta, eikä minkään vihan pohjalta tai jonkun vaikka russofobian pohjalta, mikä nyt Suomessa voisi olla yksi tällainen tunne, minkä pohjalta monet reagoi, vaan Jumalan rakkauden pohjalta, niin se antaa meille sitten sen niin kuin toisaalta kyvyn kestää sen tietoisuus maailman pahuudesta, siitä tuleva se realismi, ja sitten tehdään niitä pieniä ratkaisuja. Toisaalta niin kuin ymmärretään, siis, että me ollaan pieniä ihmisiä, että ei me niin kuin pystytä muuttamaan näitä suuria tapahtumia, mutta toisaalta me saatetaan pystyä muuttamaan. Ja siinä mielessä me ollaan vastuussa siitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, koska jos mä en tee mitään, jos mä en tee sitä pientä, minkä mun omatunto kertoo, tai Jumalan sana kertoo, että se on oikein. Ja esimerkiksi se, niin kuin tässä Toni totesi, että autoaita ovat rauhantekijät. Jos mä en tee sitä pientä osaa, mikä mulla on, niin sitten niin se on mulle itselleni ja sitten myöskin mun ympäristölle vahingollista. Näin mä sen näkisin, että aika opettava kokemus on ollut lukea Paasikiven kirjaa.